Moi! Nyt puhutaan meidän uutuussarjastamme Sensidu Men Shades. Sensidu Men Shades tulee meidän Sensidu-brändin alle, koska niissä on sama ideologia kuin muissakin meidän Sensidu-sarjan väreissä, eli ne ovat hajusteettomia ja vegaanisia. Ja sen lisäksi ne on valmistettu uusiutuvalla aurinkoenergialla täällä Pirkanmaalla meidän omassa tehtaassamme. Sensidu Men Shadesiin tulee 5 sävyä, joita sinun on mahdollista sekoittaa rajattomasti keskenään. Sarja on ammoniakiton ja kehitetty erityisesti parran, kulmakarvojen ja hiusten värjäämiseen. Sensidu Men Shadesissä massa on hyvinkin helposti hallittavaa ja mukavasti työstettävää ja täysin valumaton koostumus. Kun lähdet värjäämään esimerkiksi partaa, sinun kannattaa valita se käytettävä sävy vähän sen tummimman sävyn mukaan, sillä jos et halua, että parran yleisimme tummuu paljoakaan, niin mieti se tummin kohta ja valitse sen mukaan käytettävä sävy. Toki, mikäli haluat tummentaa koko yleisilmettä, niin mahdollisuuksiahan tuolla on. Sävystä löytyy hyvin luonnollisia sävyjä. 2-3/0, 4-5/0, 5-6/0 ja 7-8/0. Sen lisäksi sieltä löytyy tuhkan sävy 5/1, mikä neutraloi mukavasti lämpöisyyttä hiuksista tai parrasta pois. Sekoitussuhde myös vaikuttaa toki siihen peittävyyteen, ja mikäli haluat vain kevyesti peittävän, hieman läpikuultavan lopputuloksen, tee sekoitussuhde 1:2 3% hapetteen kanssa, ja tällöin myöskin vaikutusaika on hieman lyhyempi, noin 7-10 minuuttia. Mikäli harmaita karvoja on enemmän ja haluat hieman peittävämmän lopputuloksen, silloin suosittelen 1:1,5 sekoitussuhdetta 3% hapetteen kanssa, ja vaikutusaikaakin noin 10 minuuttia. Täysin peittävä maalaava lopputulos saavutetaan 1:1 sekoitussuhteella 3% hapetteella ja noin 10-15 minuutin vaikutusajan aikana. Värjäyksen loputtua sinun kannattaa pestä niin parta kuin hiuskarvatkin sit vielä shampoolla ja käyttää hoitoainetta. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ei muuta kuin mukavia värjäyshetkiä Sensidu Men Shades -sävyjen parissa.